Ootko valmis nyt sitten? Olen valmis. Minä. Ja yksi, ja kaksi, ja yksi, kaksi, kolme, viisi, kuusi, seitsemän. Ai sä lasket. Jäin putki päällä. Tämä on Aidot Oudot podcast. Hei rakas kuulija, haluaisitko tukea meidän outoa höpinäämme? Mikäli näin on, tutustu Patreon-sivuumme patreon.com/aidotoudot. Jakson lopussa kerromme tarkemmin. Tervetuloa meidän tämänpäiväisen jakson pariin. Tervetuloa. Tällä kertaa me puhutaan lisää oudoista katoamisista. Kyllä, niitähän riittää siis miljoona. Joo, siis koko ajan katoo ihmisiä ja kokonaisia perheitä ja jopa kaupunkeja. Joo, joten. Todellakin. No aloitetaan tästä. Mulla olisi tämmöinen kuin Springfieldin kolmikko. Missourin Springfield, vuosi 1992, kesäkuun 6. päivä. Susie Streeter ja Stacy McCall valmistuvat Kikapuun lukiosta. Tikapuun lukiosta. Okay. Kaksikko osallistuu useisiin valmistujaisjuhliin illan aikana ja kahden aikaan yöllä naiset päättävät muuttaa aikaisempia suunnitelmia mennä ystäviensä luokse yöksi, vaan sen sijaan he menevät yöksi Streeterin kotiin, jossa hän asui äitinsä Cheryl Levittin kanssa. Okei. Okay. Aamulla 9 aikaan Susin ja Stacyn ystävä Janelle Kirby sekä hänen poikaystävänsä saapuvat Levittin ja Streeterin kodille. Ystävysten oli tarkoitus lähteä yhdessä vesipuistoon. Aha. Mutta talon etuovi oli auki. Kuistin valon kupu lojui rikkonaisena kuistilla. Mutta muuten talossa kaikki näytti olevan kunnossa. Ainoastaan se, että Streeter, McCall, Levitt eivät kuitenkaan olleet siellä talossa. Heidän autonsa olivat pihassa. Avaimet, käsilaukut, vaatteet ja tupakat olivat edelleen talossa. Samoin Levittin ja Streeterin koira oli edelleen talossa. Oho. Vastaajassa oli outo viesti, mutta poliisit onnistuivat sen tutkinnan yhteydessä kadottamaan. Tähän päivään mennessä niin näitä kolmea naista ei ole löydetty. Oho. Eli aika outo tapahtuma just, että talo on vaan tyhjentynyt. Sillä että kaikki muu on, mutta he vaan niin kuin yhtäkkiä puffkatos. Niin, niin. Et tästä siitä oudosta viestistä oli sen verran vielä, että tämä ystävä, joka tuli paikalle, niin se löysi sieltä sen viestin sieltä perheen vastaajasta, ja se oli joku outo seksuaalissävytteinen viesti siellä, missä oli tämmöinen, tässä vaan sanotaan, että outo ja häiritsevä puhelu, ja siinä oli seksuaalisia sävytteitä, mutta tässä ei kerrota tarkemmin, mitä ne nyt sitten oli. Aha, okei. Okay. Mutta tosiaan siinä vaiheessa, kun poliisit tuli paikalle, niin se viesti ei löytynyt. Okay. Tai sitä viestiä ei enää löytynyt, että tosi outoa. No on joo. Mutta sitten tässä sanotaan, että ne olisi saanut aikaisemminkin pilapuheluita, ja poliisit epäilivät, että nämä olisi vaan sitten ollut niitä pilapuheleita. Puheluita. Puheleita. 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 Sanat. Hyvin tässä, hyvin menee. Silti, jos siinä oli joku lampun kupu rikottu, ja, vai mitä sä sanoit, ja mihin ovat mysteerit naiset kadonneet? Niin, siis naiset niin mysteerisesti kadonneet. Et outoa just se, että niinku kaikki niiden omaisuus oli paikalla. No niin. Ja sitten myöskin koira oli jätetty sinne, että jos ne olisi itse niinku lähtenyt jonnekin, että ne olisi vaan päättänyt kadota, niin luulisi, että ne olisi vähennyt tavaransa ja koiransa mukana. Niin, jotain edes, joku laukku niin mukaan tai jotain. Et tosi, tosi hämmentävää. Ja sitten siinä kävi vielä silleen, että se rikospaikka onnistui niin sanotusti saastumaan, koska siellä kävi kauheasti sit sukulaisia ja muita pyörimässä ja ihmettelemässä, että mitä siellä on tapahtunut. Ja poliisi sanoi, että ei pystytä enää niin kuin löytämään jälkiä täältä, koska täällä on liikaa jälkiä. Kiva. Et ilmeisen huonosti hoidettu tämä. No on joo. Sukulaiset olisi voinut vähän odottaa niitä poliisia. Niin ja siis poliisit
poliisien ei olisi pitänyt päästää sinne ketään. No niin. Kiva. Olisiko ne sitten voitu löytääkin, jos ne olisi jotenkin joskus, jos... Niin. Voi ei. Siis milloin tämä tapahtui? 1992. Joo. Okei. Aika mielenkiintoista. Nämä on kyllä aina kaikki, mutta mä en niinku mietin, että onko joku vaan tullut ja ottanut ne ja lähtenyt? Niin, niin. Et, silleen, aha. Et täällä on tämmöinen epäilys, että tämmöinen kuin kidnappaaja Robert Craig Cox joutuu vuonna 1997 Texasissa vankilaan, ja sitä silloin epäiltiin murhasta, tai syytettiin murhasta. Se väitti tietävänsä, että mihin nämä kolme naista oli haudattu. Mutta niitä ruumiita ei silti koskaan löytynyt sieltä, mihin se poliisit opasti. Aha. Eli oliko se vaan sen tämmöinen huomion haku, kun se kertoo tämän toimittajille. Niin, tietysti. Että oliko se sen, että se halusi niin kuin, tehdä itsestään, niin kuin, saada itsellensä mainetta. Mutta fakta oli kumminkin se, että tämä Cox oli asunut Springfieldissä vuonna 1992. Ja itse asiassa poliisit oli haastatellut sitä silloinkin tästä katoamisesta. Oho. No voihan se olla, mutta se vaan väittää... Voihan se olla tehnyt niille jotain, mutta sitten kuitenkin se kertoo vaan toisen paikan ihan huvin vuoksi. Niin, niin. Voi se olla. Tai sitten se muisti sen paikan väärin, niin. Että mihin se on haudannut ne. Semmoinen oli tämä ensimmäinen. Eli siis kolme naista kadonnut ihan tuuleen. No mikä joo. On sinänsä aika jännä, että luulisi, että jos yksittäinen mies olisi käynyt ne kidnappaamassa, niin luulisi, että kolme naista olisi niin kuin pystynyt taistelemaan vastaan. Jotenkin. Tai sitten... Niin kuin tehdä jotain, että siellä olisi edes jälkiä tappelusta. Ainut jälki oli se, että se kuistinlamppu oli rikki. Ainoa. Niin. Niin kuin, ja ovi oli auki. Miten se on saanut sitten yksin niin kaikki kolme? Niin, siis sitä mäkin, että miten se on saanut kaikki kolme kiinni yksin, niin että niistä ei ole jäänyt jälkiä. Ja ne ei niin taistelu vastaan, että todella outoa. Tämä on kyllä mysteeri. Et voihan siinä olla joku semmoinen, että se on niin kuin ensin rikkonut sen lampun, sitten ne on tullut ne naiset katsoa sitä, että no mitäs täällä on lampurikki. Ja sitten se olisi jotenkin houkutellut ne sieltä autoonsa tai jotain. Mutta en mä tiedä miksi niin kolme, siis kaksi lukion päättänyttä, eli täysikäisiä nekin, ja sitten aikuinen nainen. Niin miten nämä kaikki kolme olisi lähtenyt johonkin mukaan tämmöiseen, että hei tulkaa kyytiin tai jotain. En mäkään käsitä. Tietty yksi vaihtoehto, että se on uhannut niitä aseella. Ja ne on suostunut tulemaan silleen kyytiin, että se on vaan niin kuin osoittanut niitä vaikka pistoolilla, että hypätkää autoa tai maanmunteita. Ja sitten on niin ja se voi olla se rikottu, paitsi että oliko siinä jotain, olisin varmaan, jos se riippuu, miten se on lamppu on rikottu. Koska jos se olisi rikottu silleen, että siihen olisi vain aseella ammuttu varoitusvaukaus, niin kyllä sen olisi, en tiedä, tutkinut. Niin. Mutta se on taas. Ase on varmaan aika... Mainita, ja 92 poliisin toiminta ei ehkä ollut niin kauhean tarkkaa vielä. Eikö? Et voihan se olla, että ne ei ole vaan huomannut. No jos ne onnistu muutenkin sössiin, että ne päästi sinne siviilisiä sinne murhapaikalle, hävitti sen nauhan. Niin no joo, ne ei mennyt kovin putkeen toi homma. Niin, tai ei murhapaikalle, vaan mahdolliselle katoamispaikalle. Joo, mutta silleen kiva. Kiva vaan, hyvät poliisit ja silleen. Niinpä. Annetaan nolla pistettä. Tämä on siis tähän päivään mennessä niin edelleen ratkaisematon tapaus. Ja tästä on tullut yli 5000 niin kuin vinkkiä poliiseille. Oho. Mutta mikään niistä ei ole johtanut mihinkään. No niin, no mikäs sulla olisi siellä? No me päästään Suomeen. Toukokuuta 2015 Saku Inomaa sai autokyydin Iittalaan moottoritien varteen. Hän jäi odottamaan bussia. Ennen kuin mies astui bussiin, hän soitti morsiammelleen Helsinkiin. Hän sanoi, olen tulossa. Mutta Inomaa ei koskaan saapunut Helsinkiin. Hän jäi pois bussista Tervakosken rampilla sijaitsevalla pysäkillä ja katosi. Viimeinen havainto hänestä on kello 13.
Tarkka pysäkin paikka on Tervakosken rampilla numero 21. Inomaan kohtalo on mysteeri. Niin siis, miksi se jäi pois siellä Tervakoskella, jos se oli kerran tulossa Helsinkiin, eikö se niin ollut? Joo. Niin. Inomaan katoamispaikan seudulta löytyi taannoin metsästä vainaja, mutta ei sopinut Inomaaksi. Joo. Että en sitten tiedä, että mikä on hänen kohtalonsa. Mutta sen äiti sanoi, että se mietti, että jos on saanut jonkun paniikkikohtauksen tai joku tämmöinen, niin kuin, että se on joutunut sen takia pois jäämään sieltä. Pois bussista. Niin, että jäämään pois bussista sen jälkeen. Että... Joo. Mutta että se on ollut, sen äiti etsii sitä edelleen. Että tästä on niinku 6 vuotta. Mitä tästä on? Ei tästä ole 6 vuotta. On. Mm. Ja se äiti etsii sitä edelleen. Oi ei. Jotenkin niinku silleen. Mutta jos sä jäät pois bussista ja sä vaan katoot tolleen. Niin. Siis kukaan ei niinku tiedä, että missä sä oot. Etsinnät on kuitenkin lopetettu, mutta vapaaehtoiset etsii sitä edelleen. Joo. Tää luki, että oli aika epätoivoinen olo, mutta kyllä sen toisaalta ymmärsi, että ei poliisi voi loputtomiin jatkaa etsintöjä. Mm. Ja tuollahan ei ole, mä avasin tähän itselleni kartan ihan mielenkiinnosta, niin toihan on tosiaan tosi tyhjää, se joutuu edelleenkin toi. No, Tervakosken niin liittymä. Esimerkiksi missä toi bussipysäkki on, niin eihän siinä ole asutusta esimerkiksi juurikaan. Ihan vieressä. On vähän pidemmällä tosta sit on asutusta, mutta ihan vieressä ei ole asutusta. Niin. Mutta sillä, että sä jäät vaan pois tollain jossain ja katoot. Niin, siis mitään puhelinta ei voi jäljittää eikä mitään. Niin. Siis tosi outo aina tommonen, että onko se, että se on halunnut kadota. Mutta jos se sanoo, että se on tulossa. Niin siis sehän se just on outo, että se on ilmoittanut tyttöystävälle, että se on tulossa. Niin. Mitä ihmettä on voinut tapahtua siinä? Onhan siinä muutamia noita tommosia niin kuin maalaistaloja näkyy olevan niin sanotusti kävelymatkan yhteydessä. Et periaatteessa se olisi voinut mennä jollekin ovelle ja mennä väärälle ovelle. No joo, tietysti. Tai sitten joku olisi voinut kaapata sen autoon tuosta. Voisi olla, että se on liftannut jonkun kyytiin. Mutta eihän se muuta voi liftaa. Tietenkin varmaan on etsinyt siitä lähistöltä, mutta onko se tarpeeksi? Ja... Mm. Miksi hyvä nyt pois kyydistä? Niin, se on tosi outoa. Tietty se paniikkikohtaus on ihan yksi hyvä vaihtoehto, varsinkin jos se on niin kuin jännittänyt vaikka sitä, että se menee sitä tyttöystävää tapaamaan. Mutta se oli sen morsian. Eikö morsian? Niin. Okei, okay, joo, sorry. No ei se ehkä sitten enää jännitä sitä. Niin, ei se luulisi ainakaan silloin, että se olisi mitenkään niin kuin enää uusi niin tapahtuma. Joo. Tosi outoa. No on. Siksi se hämmentää. Että niin kuin vaikuttaisi siltä, että ainakaan se ei niin kuin omasta tahdostaan ole kadonnut. No niin, kun siis just se, että jotain on taas tapahtunut. Niin. Mut miten ei voi löytää mitenkään mistään? Niin. Mutta se on vaan niin helppo kadota sitten, koska ei tuolla alueella ole valvontakameroita eikä mitään. No se on Tervakoski. Siellä ei ole ylipäätään yhtään mitään muuta kuin muutenkaan yhtään mitään. Siellä on muutenkaan yhtään mitään. Niin. Silleen tosi tavallaan niin kuin hämmentävä. Ehkä semmoinen puuhamaa. Ja se on jäänyt sinne puuhamaahan. Jos sillä on tullut yhtäkkiä semmoinen, että hei, se näki puuhamaan kyltin, sit se päätti pysäyttää hetken mielenjohtajasta bussi. Joo. Haluan puuhamaan. Mä haluan nyt puuhamaan. Okei. Okay. Hän halusi puuhamaan. Tai jäi sitten, ja sitten kun se oli se puuhamaan suut tarpeeksi, niin se meni paperitehtaalle töihin. Niin. Näin. Niin. No niin, me ratkaistiin tämä rikos sitten, tai mysteeri tähän sitten. Kyllä. Mutta aika jännä, että sieltä on kuitenkin siitä paikasta on löytynyt niin kuin, ruumis. Niin. Mut ei ole tunnistettu niin siksi. Että joku ruumis on löytynyt, mutta ilmeisesti se on sitten... Ollut joku muu. Niin, selkeästi eri henkilö sitten. Niin, jännä, kun... Onhan se tietty sekin, että miksi sieltä on löytynyt ruumis, ja jos sieltä on löytynyt yksi ruumis, niin miksi se löytyisi toista niin ruumista. Niin, just samasta paikasta. Niin, sitä just, että onko siellä joku, joka tappaa porukkaa siihen.
pysäkillä. Niin, ja sitten se, että jos tota, niin kun tavallaan menee siihen, niin onko se sitten, no kai se äiti olisi sitten tunnistanut sen. Mm. Mutta en mä tiedä. Tai siis sillä lailla, niin että no en tiedä, tai niin, en mä tiedä, jos se sitten oisikin se ruumis. Niin, mutta luulisin, että se nyt mut voidaan sitten... Mutta jotain on selvitetty. Niin, koska voihan se olla helposti, että se on vaikka liian pitkä niin, se ruumis. Niin, totta. Tai eri sukupuolta niin. Tai jotain muuta vastaavaa. Että kyllähän siitä helposti sitten, vaikka olisi pelkkä luuranko, niin pystyy sanoa. Mutta aika jännä, että yksi vaan niin. Löytynyt sieltä ja niin. Sitten toinen on kadonnut jäljet. Ja kun mä katson tästä tota ilmakuvaa siltä alueelta, niin tota, tässä ei edes ole silleen mitenkään kauhean isoja nämä metsäalueet. Niin, että olisi se nyt voinut haravoida se alue. Niin, olisi voinut haravoida ja siis just se tarkoitan sitä, että jos näin pieneen metsään niin löytyy sieltä ruumissa, niin tuskin sekään on sinne niinku eksynyt. Niin, no se justiinsa. Että se ei ole jonkun eksyneen marjastajan ruumis, vaan se on sinne oikeasti murhatun ruumis. No kyllä. Että jotain hämmentävää nyt Tervakoskella tapahtuu. Voi tai ei. On tapahtunut 6 vuotta sitten ja sitä ennen, jos siellä on joku toinen ruumis. Niin, eikö sen jälkeen ole löytynyt? Niin se ruumis on löytynyt sen jälkeen, mutta onko niin, se koska sinne se... päätynyt sinne metsään, niin sitä ei nyt kerrota. Niin, no se justiinsa. Se on aika hämmentävää. Mihin on kadonnut Saku? Itse kun mä toivoisin joskus vaan, että tulisi jostain ja niin. Kertoisi aina. Niin, niin. Tulisi vaan ja ilmoittaisi, hei, mä olin tota merillä. Mä läksin merille. Niin, niin. Oi kauhea. Vitsi. Tuntuu jotenkin aina niin pahalta, kun mä luen noita kaikki juttuja noista. Kadonneista. Toivois vaan, että ne tulisi takaisin. Niin, niin. Joo, ja kun ne on yleensä aina jotenkin traagisia ne tarinat sitten. Mm. No mulla olisi tässä seuraava, okay. Jos sun on jo käsitelty. On, näitä tuossa on ollut paljon. Mulla olisi tässä tämmönen Sodderin lapset. Jouluaattona 1945. Sodderin perhe, johon kuului vanhemmat George ja Jenny sekä heidän 9 lastaan, joutuivat kokemaan kauhuja. Mä oon kuullut tämän tarinan ja tämä on itse asiassa jäänyt mun mieleen. Mä en tiedä miksi, mutta tämä on myös jäänyt mun mieleen, joten kerro vaan. Niin, tämä on sen verran erikoinen, että perheen talo paloi maan tasalle. Aikuiset onnistuivat pakenemaan liekeistä vain 4 lapsensa kanssa. 5 lapsista ei päässyt pakenemaan tulta. Kun palomiehet vihdoin saapuivat paikalle ja saivat tulen sammumaan, oli ihmetys suuri, sillä lapsien jäänteitä ei löytynytkään. Ei luita, hampaita eikä mitään muitakaan jäänteitä. Talosta löytyi muita outoja seikkoja. Sen puhelinlinjat oli katkaistu ennen tulipaloa, eikä kumpikaan perheen autoista käynnistynyt. Niitäkin oli selvästi sabotoitu. Talon tikapuut puuttuivat ja ne löydettiin myöhemmin kauempaa talon takaa. Kaikki viittaa siihen, että tulipalo oli tahallaan sytytetty, jotta voitaisiin peitellä lapsien kidnappaus. Ja jäljelle jääneet lapset väittävätkin kiven kovaan, että sisarukset oli kaapattu. Eli aika hämmentävää. Siis joku taho on katkassut puhelinlinjat sieltä, huolehtinut, että niiden autot ei toimi, sitten kiivennyt sinne niiden taloon ja... ottanut niin monta lasta mukaansa, kun pystyy, ja loppuajasta sytyttänyt tulipalo. Mä siis ihan uskomatonta. Miten tuommoista voi tapahtua? Tässä ei mainita, että minkä ikäisiä ne lapset oli. Joo, siis pieni tausta, tai siis mä en tiedä lukeeko sulle, mutta myöhemmin pihamaalta löytyi napalmipommin jäänteitä, vaikka oho. Virallisessa tutkimuksessa tulipalon syyksi ilmoitettiin sähkövikaa. Okei, no tota mä en tiennyt. Sitä ei lukenut tuossa mun lähteessä. Mutta on se aika tota... Että joo, et kyllä siellä niinku tota... Jotain on tapahtunut, jotain on tehty, mutta kuka saa 5 lasta jostain talosta silleen niinku... Jos on tikapuilla joutunut mennä. Nehän on ollut yläkerrassa tietenkin. Tai jotain. No, mutta ihan sama kuitenkin. Miten sä saat niin kuin 5 lasta messiin? Niin. Siis se on just outoa, että mitä sä saat 5?
Okei, mä löysin lisää tietoa täältä. Onko sulla enemmän tietoa siitä? No täällä on, että kohtalokkaana yönä ennen tulipalon syttymistä, onko se niin kuin Jenny äiti, oli herännyt katolta kuuluneeseen voimakkaaseen paukaukseen, paukahdukseen ja siitä seuranneeseen vyörymiseen. Hieman tuota aiemmin juuri puolen yön jälkeen joku oli soittanut taloon pilasoiton. Okei. Okay. Että joo. Et aina vaan jatkuu oudot tapaukset. Kyllä tää on jostain suusta vähän liian outo. Siksi tää onkin varmaan jäänyt mun mieleen, koska tästä on monessa niinku paikkaa vähän niinku tulee lisää jotenkin semmosia uusia juttuja. Ja aika jännä jotenkin, että mitä siis on voinut tapahtua? Mihin 5 lasta katoaa? No niin, mihin 5 lasta katoaa? Ja siis tässä on muutakin outoa. Mä löysin nyt vähän lisää tekstiä, mä voisin lukea. Tämä on suoraan Wikipediasta tämä lisäteksti. Joo. Eli paria kuukautta ennen paloa tuntematon henkilö oli käynyt talon takana ja huomauttanut, että sulakerasiat aiheuttavat jonain päivänä tulipalon. Perheen isä piti tätä outona, koska sähköyhtiö oli tarkastanut liitokset äskettäin ja todennut niiden olevan hyvässä kunnossa. Siis joku random tyyppi tullut vaan, hei, teidän sulakkeet saattaa sytyttää tämän talon palaa. No sitten, samoihin aikoihin toinen mies yritti myydä henkivakuutusta ja suuttui isän kieltäydyttyä. Mitä? Myyjä uhosi talon haihtuvan savuna ilmaan ja isän joutuvan maksamaan Benito Mussolinia koskevista mielipiteistään. Okei, jo siis 2 random tyyppiä on tullut tyylin kertoa sulle, että tämä talo palaa. Että tämä talo palaa. Ja tämä ei ollut, tähän liittyy vielä 3. Mitä? Vanhemmat pojat oli nähneet juuri ennen joulua maantien varrelle pysähtyneen miehen tarkkailevan nuorempien lasten saapumista koulusta. Eli siis, mitä ihmettä? Onko tässä niinku ollut 3 eri miestä, jotka on sitten tätä systeemiä virittänyt, vai mikä ihme? Mitä ihmettä oikeasti? Miten ne on sitten saanut niinku ne mukaansa kaiken lisäksi? Ja mitä tässä on niinku... Tämä on tosi hämmentävää oikeasti. Niin. No 3 tyyppiä, jotka on tullut pyörinyt siinä talon ympärillä ja niin tehnyt omituisia siis ihan lausuntoja. Sen lisäksi täältä paikalta löytyi jälkikäteen sitten palanut sanakirja, joka oli ollut lastenhuoneessa, sekä palanen selkärankaa. Palanen selkärankaa? Kyllä. Asiantuntijoiden mukaan luussa ei ollut palojälkiä. Ja yksityisetsivä selvitti, että luut oli otettu hautausmaalta Mount Hopeissa. Oh my god. Et miten sinne oli päätynyt jonkun random ihmisen selkärankaa hautausmaalta? Hyi. Sinne lastenhuoneeseen. Toi oli mulle uutta. Joo. Se sanakirja mä kuulin, mutta toista en. Mitä? Joo. Huhhuh. Ja tietenkin jännää on se, että siinä ei ollut palojälkiä. Hyi. Onko se tuotu sinne niinku sen tulipalon jälkeen? Yök. Niin, että se luulaa, että se on, että joku on kuollut tai jotain. Niin, esimerkiksi. Niin, se voisi olla, että se olisi niinku tämmöinen epätoivoinen yritys. No erittäin sen epätoivoinen yritys. Kyllähän ne tutkii se, että se on ihan eri. Niin. Ja se napalmipommi nyt ei sinänsä olisi mikään, niinku, sillähän se olisi voitu sytyttää se talo. No niin. Siis mitä ihmettä? Mitä siis joku on raahannut sinne niin kuin jonkun selkärangan niin kuin hautausmaalta? Niin. Ja kiva. Yök. Mut niinku, mikä? Ketkä sairas? Kuin sairas? No ne on ne 3 tyyppiä, mut niinku, mut mitä ne on tehnyt niille lapsille? No niin, siis todella outoa. No tässä on, täältä löytyy vieläkin lisää. Eli eräs nainen väitti nähneensä kadonneiden lasten olleen ohikulkeneessa autossa. Lapset nähtiin 4 italiaa puhuneen aikuisen seurassa, jotka eivät antaneet sivullisten puhua lapsille. Seurue oli ollut yötä charlestonilaisessa hotellissa. Perhe osti mainostalon palopaikalle, jossa oli lasten valokuvat, ja luvattiin $5,000 palkkio lasten löytymiseen johtavista tiedoista.
Joo, ja muuta tässä nyt ei sitten varsinaisesti ole. Sitten täällä vaan sanotaan, että tämä George Soder yritti järjettää kadonneita lapsiaan koko loppuelämänsä vuoteen 69 asti, kunnes kuoli. Ja sitten jännä, perheen äiti sai vuonna 68 kirjeen, jossa oli Louisia muistuttavan miehen valokuva, ja ilmeisesti tämä Louis oli siis yksi niistä kadonneista lapsista. Täh. Ja 68, niin jos se palo tapahtui vuonna 45, niin kuin 40, mitä? 45-68, se on 23 vuotta myöhemmin. Ihan, tuli kirja, että se olisi niin kuin aikuisena. Niin, se lapsi, joka oikein tapahtui. Et voiko olla näin, että tämä oli niin kuin tosi tämmöinen niin kuin monimutkainen, että siellä oli tosiaan ne italialaiset miehet pyörinyt, jos 4 italialaista miestä oli tämän homman järjestänyt, niin ne oli sitten kaapannut sen lapsen. Joo, 5 lasta. Tai ne 5 lasta, mutta 4 aikuista miestä, niin ehkä voisi, jos niistä osaa vaikka vauvoja. Niin ehkä ne onnistuisi, ja ehkä niiltä putosi se sanakirja sinne, koska ne oli italialaisia. Niin ehkä niillä oli sen takia sanakirja mukana, ja se putosi siinä tohinassa. Jeesus sentäs. Mutta niin kuin, että... Ja sitten tuommoinen niinku sydänkohtaus äidille, joka on miettinyt koko niinku ajan, missä mun lapset on. Niin. Mulla on niinku monta lasta ja niistä puolet niinku puuttuu, että missä helvetissä ne on. Ja sitten yhtäkkiä sä saat joskus 100 vuoden päästä kirjeen just silleen, että tässä saattaa olla sun yksi lapsista. Niin, niin. Et todella hämmentävää. Tutkiks kukaan poliisista kirjaa? Onks, ei ole kirjoittaa? No ei, tässä ei mainita siitä mitään. Ja siis ne perhe jopa palkkasi yksityisetsivän etsimään lapsia. Et siinä on niinku paljon yritetty. Ja se meni niinku jokaisen havainnon perässä, mutta ei Joo. mitään vinkkiä. Kaikki oli ihan niinku vesiperä. Mutta ilmeisesti ihmisen, varsinkin nyt noihin aikoihin tietty, oli paljon helpompi kadota, koska ei ollut mitään semmoista digitaalista. Se, nykyään ehkä paljon enemmän valvontakamera. Onhan nykyäänkin näitä kaikki jatkuvasti vaan ihmisiä katoaa. No kyllä. Huhhuh. Okei, semmoinen olisi Soderin tapaus. Siis toi on niin, niin hämmentävä tapaus kuin ikinä oikeesti. Mä vaan... Mä oon joskus, kun välillä kun se tulee vastaan, tai sitten muuten vaan jos se tulee mieleen jostain tämmöisestä, niin aina miettinyt, missähän ne on. Mä en tiedä miksi, mutta tää nyt on vaan yksinkertaisesti on joskus pyörinyt mun päässä. Kyllä. Huhhuh. No mennäänkö Ruotsiin? Mennään Ruotsiin. Tuohon länsinaapuriin. 29. heinäkuuta vuonna 1965 4 nuorta miestä katosi Göteborgissa jäljettömiin. 3 ruotsalaista miestä, Jan, Jeyke ja Guy, olivat ystävyksiä ja työtovereita. Perheiden mukaan miehet olivat suunnitelleet menevänsä läheiseen merenrantakaupunkiin uimaan ja telttailemaan, mutta viimeinen varma havainto heistä on tuolta sateiselta katoamisaamulta, kun he lähtivät Göteborgista sinisellä Volvolla. Sattumaa tai ei, niin Göteborgissa katosi samana päivänä 4. nuori mies. Tukholmalainen Hübner, joka oli matkassa liftaten. Viimeinen elonmerkki hänestä on vanhemmille Göteborgin keskusrautatieasemalta lähetetty postikortti, jossa luki kaikki hyvin, älkää olko huolissanne. Oliko Hübner päätynyt samaan autoon ensin mainitun kolmikon kanssa? Sitä pidetään melko epätodennäköisenä skenaariona. Autoa tai miehiä ei löydetty, vaikka Göteborgin ympäristössä tehtiin laajoja merietsintöjä. Kaikista 4 on lukuisia silminnäkijähavaintoja vuosien varrelta ja ympäri maailmaa. Carsonin sisko, eli yhden näistä sisko, on kertonut menneensä veljensä asunnolle pian tämän katoamisen jälkeen, ja ovella oli ollut vastassa täysin tuntematon mies, jonka sisko oli myöhemmin kuvien perusteella tunnistanut kadonneeksi ilmoitetuksi Johanssoniksi. Tuntematonta miestä ei kuitenkaan ikinä tavoita. Mutta silleen, että siellä on joku random mies, sitten yhtäkkiä sä näet, että joo, no se on yksi näistä, jonka pitäisi olla kadonnut. Niin.
Eli onko se... Sitten sun veljes on jossain. Niin. Ja sitten silleen... Niin, kun se oli vain muutama päivä niiden katoamisten jälkeen. Niin. No missä ne loput on? Niin. Et onko nyt niin, että ne on yhdessä päättänyt kadota? Sitten mulle tulee mieleen yksi juttu. Mitä jos ne on ajanut sen liftarin yli autolla ja sen jälkeen päättänyt kadota, koska ne on tappanut jonkun? No ei, se käy huono vaihtoehto. Koska jos niillä olisi käynyt onnettomuus, niin se autokin olisi varmaan löytynyt. Niin kuin semmoinen, että jos ne olisi ajanut metsään tai jotain. Niin, koska autoja tai miehiä ei ole löydetty, vaikka jöntyy. Niin mulle tulee mieleen, että ne on ajanut sen liftarin yli ja sitten ne on napannut sen raadon mukaan ja hävittänyt sen jonnekin, ties minne, ja päättänyt kadota, ja se yksi niistä tyypeistä kävi siellä sen veljen kotona hakemassa jotakin. Totta. Esimerkiksi rahaa tai passeja tai jotain tämmöistä. Kyllä. Ja sen jälkeen ne on sitten kadonnut, ja sen takia niistä on nähty ympäri maailmaa jälkiä, koska ne on oikeasti elossa, ne on yrittänyt vaan niinku hävitä, koska ne tappoivat liftarin vahingossa. Niin, että jos se olisi vahinko. Niin. Niin voisi se olla semmoinen, että ne ei halua joutua syytteeseen murhasta, tämähän on aika klassikko, ja sitten ne pakenee, vaikka se olisi ollut vahinko, tai vaikka se olisi ollut tahallinen, mutta hyvin mahdollista, että se olisi niin kuin vahinko vaan, että ne on ajanut yli, ja sitten, koska ne on kaikki ollut siinä samassa autossa, niin ne on sitten niin kuin periaatteessa syyllisiä, vaikka käytännössä se kuski on syyllinen, mutta siinä vaiheessa, kun ne pakenee paikalta, niin niistä muistakin tulee syyllisiä, koska ne ei jäänyt odottamaan poliisia, joten kyllä. Tässä voisi olla joku tämmöinen. No ei, periaatteessa huono vaihtoehto, jos mennään ihan tällaiselle linjalle, niin. Koska jos niistä on tosiaan ympäri maailmaa jotain, niin... Niin, ne on painunut johonkin paikkoihin, mistä ei pitäisi löytyä. Just johonkin niin. Venezuelaan tai johonkin tämmöiseen, missä ei ole luovutus. Sopimuksia, eli vaikka ne löytyisi sieltä Venezuelasta, niin ei voi sieltä kalastella pois. Totta. Olisi aika silleen nerokasta. Niin. Jotain tämmöistä siinä todennäköisesti. Näin mä veikkaisin. Niin, no siis niin. Voi toki olla, että ei se liftari on kadonnut ihan muuten vaan. Kyllähän nyt isossa kaupungissa katoaa ihmisiä, että olisi voinut olla, että se ei liity asiaan mitenkään. Mutta. Vai onko tämä Johanssoni joku semmoinen dappaja? Niin siis mahdollisuushan on sekin, että Johansson on tappanut ne kaikki. Niin, sitä mä just mietin. Se on hyvin mahdollisuus. Se on tullut se hypner, ja joku on vaan ärsyttänyt tarpeeksi, jos se onkin hullu. No vaikka. Jos se on seonnut. Tai sitten se on ollut mustasukkainen tai, tai jotain. Jotta. Kun ei tiedä mitä niiden taustoja, että oliko tyttöystäviä ja muita olemassa niille ja niin poispäin. Niin, niin koskaan ei tiedä. Niin. Aika jännä kyllä. Se on sekin toki mahdollista, että Johansson on itse asiassa tappanut ne kaikki. Mutta aika pelottavaa silleen, että se, niin kun, sä oot mennyt sen sun veljes himaa. Sitten se on joku random, ketä sä et niin kun, sillä lailla tunnista. Mm. Ja näin, no eihän mäkään tunnista kaikkia mun veljen kavereita. Niin, niin. Vaikka ne olisi kuin hyviä kavereita. Ja sitten yhtäkkiä niin kun sä meet, näet kuvan silleen, no itse asiassa, jos toi pitäisi olla kadonnut, niin se oli just vähän aikaa sitten mun veljen niin. Asunnossa. Mitä ihmettä? Tulee aika vähän ahdistava olo siinä, no, vähänkö. Ja ei tiedä yhtään, missä se hiippailee ja mikä sen tarkoitusperä on. Kyllä. Tuo, mulla ainakin tuli ihan hirveän pelottava fiilis. Niin. Kyllä, kyllä. Huhhuh. Ui. No on. Ehkä se voi olla, koskaan ei tiedä. Mutta vain niin. Johanssoni on nähty ihan niin. Ilmeisesti. Niin, sen ilmeisesti. Jälkeen siis vielä. Hän on siis ainakin ollut ainoa oikeasti elossa oleva siitä porukasta. Mm. Jännä. Koskaan ei tiedä. Hyvin outoa. On. Se on aina näissä katoamisissa se, että onko ne kadonnut vapaaehtoisesti vai jonkun muun ansiosta, niin se on aina... No se on vähän semmoinen... Onko syynä ufot? No aina on syynä ufot. Aina. Ufot kaapannut kumminkin. No on. Tietenkin on. Joo. Okei, no mulla olisi vielä yksi täällä. Joo. Mulla olisi Erika Parsonin tapaus. Erika Parsonin mahdollisesti lyhyt elämä oli täynnä surua ja kärsimystä. Hän oli ainut adoptoitu lapsi perheessä, jossa oli 5 biologista lasta hänen lisäkseen. Parsonin katoaminen tuli ilmi vasta 1,5 vuotta sen jälkeen, kun tyttö oli kadonnut. Aha. Parson kävi kotikoulua, joten kukaan ei osannut ihmetellä hänen katoamistaan.
Parsonsin katoamisesta ilmoitti yksi perheen pojista Jamie, kun hän ei saanut vanhemmiltaan kunnon vastausta siitä, mihin Erika oli kadonnut. Aha! Vanhemmat syyttivät poikaa valehtelusta ja että poika olisi suutuspäissään keksinyt asioita, kun vanhemmat olivat häätäneet pojan kodistaan. Eli ilmeisesti joko tässä ei puhuta pojan iästä, mutta oliko sen ikäinen, että vanhemmat olivat päättäneet, että sinä muutat muualle vai oliko tullut riitaa? Niin, no en silti, tiedä. Mutta mikäli jos siskosta on huoli periaatteessa. Niin, no. Nämä vanhemmat väittivät poliiseille, että Erika olisi muuttanut biologisten vanhempiensa luokse. Mutta poliisin tutkiessa asiaa selvisi, että osoitteet, joissa Erikan piti asua, oli keksitty, ja tarina siitä, kenen luona Erika asui, muuttui monta kertaa kuulusteluissa. Aha. No, siitä hyvästä nämä vanhemmat joutuvat vankilaan, sillä he olivat nostaneet tukia Erikalle. Eli ilmeisesti Amerikassa, jos ottaa adoptiolapsen, niin valtio maksaa tukia siitä. Joten nämä olivat ottanut niitä tukia vastaan, vaikka tyttö ei asunutkaan heidän kanssaan. Ja tätä asiaa sitten oikeudessa, kun käytiin läpi, niin tämä Jamie paljasti, että Erika oli pahoinpidelty 13 vuoden ajan ennen hänen katoamistaan. Perheen äiti paheksui Otto-tytärtään ja pahoinpiteli tätä jatkuvasti. Äiti rohkaisi myös perheen muita lapsia pahoinpitelemään Erikaa. Ja Jamie kertoikin, että oli kerran murtanut Erikan käden. Aha. Perheen isä hakkasi Erikaa nyrkillä päähän. Ja jos Erika saatiin kiinni syömästä ruokaa ilman lupaa, hänelle syötettiin koiran ruokaa ja hänet lukittiin komeroon. Mitä? No niin. Voi ei, aivan ei, sairasta. Niin. Erikan olinpaikasta ei ole tällä hetkellä tietoa. On mahdollista, että hän kuoli pahoinpitelyyn, mutta hänen jäänteitänsä ei ole koskaan löydetty. Toivottavasti hän kuitenkin onnistui karkaamaan ja elelee jossakin tänäkin päivänä turvassa. Et toivottavasti karkas, mutta todennäköisempää se on, että se on kuollut. Mä olen aika varma, että ne on tappanut sen. Lahdannut. Niin. Ihan sairasta. Siis ja ajattelee, niin kuin niin. Ja ajattelee, että otetaan niin kuin adoptiolapsi, sitten sen jälkeen käytetään sitä vaan semmoisena niin kuin leikkikaluna ja pahoinpidellään sitä. Ja sitten vielä sairasta. Pistetään niin kuin muut lapset pahoinpitelemään sitä. Eli sairasta. Siis niin kuin kaiken kaikkiaan sairasta alusta loppuun asti. Muutenkin kuin toiselle sille, että joo, mä oon adoptoitu, mä en tiedä, missä mun omat vanhemmat on, ja niin. Sitten mun adoptiovanhemmat vaan hakkaa. Kiva. Niin. Ilman mitään syytä. Ja muutenkaan ihan tietenkään mitään elämä syytä ole hakata, mutta silti. Se pieni elämä on ollut jotain niin hirveätä. Niin, koko 13 vuotta. Että on hurja. Ja näitäkin valitettavasti tapahtuu. Että on, olihan Suomessakin oli se yksi, oliko se joku Vilja Eerika vai mikä joo, sen nimi oli? Joo, se, niin. Niin tämähän vähän samanlainen tarina. Se on ihan hirveätä. Mutta sehän oli sen, no, en muista enää miten se. Eikö ne ollut sen oikeat vanhemmat tai ainakin oikea äiti ollut siinä? Isä oli oikea. Okei. Okay. Äiti oli äiti. Mutta kuitenkin siis ihan hirveätä. Oikeasti tulee niin paska ja paha fiilis oikeasti tosta. Niin. Mutta se toisen lyhyt elämä on ollut jotain noin hirveätä. Toivottavasti se olisi päässyt, mutta mikäpä todennäköisyys, että niin ei ole koska niin. Onhan se toki mahdollista, että se on juossut vaan pois sieltä. Mutta toki tuommoinenkin karkulainen sitten taas niin päätyy todennäköisesti huonoihin paikkoihin joka tapauksessa. Mm. Uhuh. Hurjaa. On joo. Onpas kauheita juttuja maailmalla oikeasti. On, on. Tää on taas hurjemman pää juttu ja toivottavasti sulla on joku kiva eläin siellä. No meillä on kiva eläin täällä. Hän on kypäräkasuaari. Mikä nimi? No kyllä. Oho. Suurikokoinen strutsilintuihin kuuluva lentokyvytön lintu. Kypäräkasuaari muistuttaa sinipäistä emua. Okay. Musta, kova ja jäykkä höyhenpuku, sininen pää ja kaula, punainen niska ja kaksi punaista helttaa. Ja toki se harmaa kypärä. Linnun korkeus on 1,5-1,8 metriä. Joo, iso lintu.
ja naaraan paino noin 60 kiloa, kun taas koiras on selvästi sirompi ja painaa noin 35 kiloa. Okei, jännä, että puolet pienempi. Niin, no se justiinsa. No miksi sitten kypärä, te kysytte? No, miksi kypärä? Kypärän avulla se voi liikkua nopeasti tiheässä aluskasvillisuudessa ja huippunopeus 50 km tunnissa. Ja nämä on siis uimareita, mutta eipä tässä nyt siinä, ei tämä kypärä nyt ole niin erikoinen. Se vaan auttaa sitä liikkumaan noissa tiheässä aluskasvillisuudessa tai tommosessa. Pääravintoa niillä on maahan pudonneet ja puiden alaoksien hedelmät. Ne syövät myös sieniä, etanoita, höyheniä, sammakoita, käärmeitä ja muita pieniä eläimiä. Niiden tiedetään hyödyntävän ravinnokseen myös haaskoja. Mm-hmm. Kasuaari on yksin eläjä, joka pariutui vain lisäytymiskauden aikana. Uros rakentaa maahan pesän, hautoo munat ja kasvattaa poikaset. Naaras munii 3-8 munaa, joiden koko on noin 9x14 senttiä. Hautaminen kestää 2 kuukautta, jonka jälkeen uros huolehtii poikasista vielä 9 kuukauden ajan. Ja näet uros. Niin. Huolehtii. Näitä siis esiintyy Pohjois-Australiassa ja Uudessa Gineassa. Sitten sillä on tuommoiset heltat tosiaan, vähän niin kuin kalkkuna tulisi mieleen. No niin, ja sitten toi kypärä. Ihan kuin, siis mä ajattelin, että kun mä näin tuon kuvan, mä ajattelin, että sillä on joku erityinen merkitys. Joo. Ei sillä oikein ole. Se on vaan viidakossa juoksemiseen, tai näin päätellään. Eihän me välttämättä niin varmuudella tiedetä, mikä se merkitys oikeasti on. Niin, no se, kukaan nyt voi tietää noista elämästä ihan tarkkaan. Niin, voihan se olla, että se käyttää sitä vaikka johonkin äänen muodostamiseen tai jotain, jos on kaikukammio sen päässä. Kyllä. Mutta on kyllä massiivinen kypärä. Tämä on vähän niin kuin, ihan niin kuin sarvikuonnon sarvi olisi liimattu linnun päähän. Se siitä tulee äkkiä mieleen. Ja sehän on uhanalainen tosiaan. Kyllä. Harvinainen lintu. Harvinainen linturna. Mutta aika jännän näköinen, jos haluatte mennä katsomaan, niin kypäräkasuaari. Kannattaa käydä googlemassa kypäräkasuaari. Kasuaari? Kasuaari. Se on sellainen kasuaalikypärälintu. Hän on jännän näköinen lintu. Mun mielestä se oli vaan jännä, kun mä etin, aina kun mä etin noita jänniä otuksia, niin se on mun mielestä kiva, kun tulee ihan uutta. Ei edes tiennyt, että tommonen on olemassa. Joo. Kun tietää strutsin ja emun. Mutta mä en tiennyt, että on tommonenkin olemassa. Aina löytää jostain jotain uutta. Eikä sen tarvi olla mikään niinku, muu kuin nimi, joka on hassu tai outo tai ylipäätään niin. Uusi. Niin. Joo, että tommonen jännittävä eläin. Todella jännä otus kyllä. Kyllä, just toi, niinku toi kypärä tekee siitä tosi omituisen. Just semmoisen, että se näyttää semmoisen esihistorialliselta. Ei se ole esihistorialliselta. Mikolaisu juttu. Se otti yhden vesikupin liikaa. Kyllä. Joo, eilen illalla. Silloinkin. Mut joo, tommonen. Tämmönen jakso meillä tällä kertaa. Mut siis tässä on jännä, kun tässä on sisemmässä, niinku, näillähän on kolmivarpainen jalka. Paksu ja voimakas. Ja sisemmässä varpaassa on tikarimainen, jopa 12 senttiä pitkä kynsi. Miksi niin kuin, vaan yhdellä puolella, yhdessä paikassa semmoinen. Niin. Selvä. Kai se sitten käyttää sitä jotenkin niin kuin aseena. No niin, jos tapahtuu jotain. Niin. Jännä. No, tämä oli tämmöinen lintu. Okei. No mutta se siitä kasuaalilinnusta. Kasuaalilinnusta. Ja näistä muista. Niin. Harmi, että katoaa ihmisiä. Mä en tykkää asiasta ollenkaan, koska tuntuu tosi pelottavalta tavalla ajatella, jos itse olisi yksi niistä. Mutta, tai olisi sillä niinku, niin. Jos itselle jotain, niin olisi yksi tuommoisessa lehdissä pyörivä niinku, kyllä. Etsitty. Mutta on se aika... Niin, siis tavallaan koska tahansa voi käydä jotain tämmöistä. Niin, koska ne ei voi tietää, mutta pysykää turvallisesti semmoisilla alueilla, missä on muitakin ihmisiä. Kyllä. Älkää seikkailko kauheasti yksi. Joo, ei. Mieluusti. Ja varsinkaan pimeällä. Ja silleen. Aamen.
Aamen. Aamen. Älkääkä liftatko, älkää menkö vieraiden autojen kyytiin. Ja... Mm. Pitäkää lapset turvassa. Niin. Katsokaa, mitä ne lapset tekee, niin ne ei kyllä sitten joudu mihinkään tuommoisiin juttuihin. Tulee aina semmoinen huono, että vitsi, että jos itsellä on lapsi, mä haluaisin ikinä, että se katoisi. Niin, niin, niin se olisi kauheita. Ehdottomasti. Okei, okay. No mutta tämmöinen jännittävä aihe meillä tällä kertaa. Tämä. Kyllä. Mietitään, että mihin ne olisi voinut kadota. Ja jos teillä on jotain teorioita, niin kertokaa meillekin niitä sitten. Joo, tulkaa vaikka IG:seen kommentoimaan tämän jakson kuvan alle, että mitä, kyllä, tai mitä teorioita teillä voisi olla. Tai... Joo. Niin, YouTubessa tai sitten tulkaa tuonne Discordiin. Voidaan siellä käydä keskustelua näistä asioista. Kyllä. Kovasti. Hyvä. Kiitos kaikille. Ja pahlaammeko tässä sitten ensi ruudussa? Me palaamme ensi ruudussa. Kiitos myös meidän Patreon-tukija Sannalle. Kyllä, ja sunhom.sanna pääsee katsomaan ja hänen runokokoelmiaan, jos haluaa käydä katsomassa hienoa taidetta Instagramin puolella. Kyllä. Ja hänellä on myös sielunmaisemat runokirja tai tuommoinen runokokoelmakirja e-kirjana, joten sinne niin katsomaan. Kyllä, se oli jossain Googlen e-kirjapalvelussa, eikö se ollutkin? Kyllä, vissiin. Joo, joo, sieltä löytyy sitten. Okei. Okay. Hyvä. Kiitos kaikille. Kaikille. Nähdään. Nähdään. Bye. Moi moi. Bye bye. Nyt kerromme lisää, miten voit tukea meitä. Pakko ei ole näin tehdä, mutta kiitos, jos jaksat tukea meitä. Kiitos. Mene patreon.com/aidotoudot. Sieltä löydät 3 eri tasoa, joista valita. Jokaisella tasolla on sinulle erilaisia hyötyjä. Kaikki Patreon.